Voima-osio. Ensimmäisenä linkkareita. Kerä linkkarit kertaa 10 ja sen jälkeen 30 sekunnin vatsa, pito, kädet niskan takana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ja asettaudut sinne 30 sekunniksi. Jolle pysyt tässä asennossa, niin voit laittaa kädet myös nyrkkiin vatsan päälle näin. Puristat jalkoja yhteen. Suorat jalat ja nilkat. Hyvä, ja tauko. Ravistelet vähän. Seuraavaksi tulee paikkilinkkarit 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja pieni ravistelutauko. Yhden jalan linkkarit 10 yhteensä vuoropuolin ja sen jälkeen saksauksella vuoropuolin 10. Ja lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja viimeisenä haaralinkkarit ja haaranostolinkkarit 10 ja 10. Ja lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja ravistelu näköjään. Ja lähtee. Ja 1, 2, 3, polvet ihan suorana, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ja selkälihakset. Tulee selkänostot 10, pito 10 ja keinunta 10 ja lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja pidät superkorkealla, korvat on siellä käsien välissä. 8, 9, 10 ja keinuu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ja selän kierrot 10. Nostat molemmat kädet ja jalat, kierrät vastakkaisen käden ja jalan ja nostat takaisin ylös ja sit menee alas. Ja toinen puoli. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siirrytään punnerruksiin. Aloitetaan rintalihas. Ota joku tötterö alle, jotta tiedät menevästi tarpeeksi alas. Ja lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja 6 taittoa. 1, peppupään päällä. 2, polvet suorana. 3, 4, 5 ja 6. Jatketaan taputuspunnerrukset 8. Ja 1, 2, voit laittaa polvet maahan, jos et jaksa tehdä suorana. Ja 5, 6, 7, 8. Ja ravistele. Ja sit lähtee ojentajapunnerrukset 10. Ja lähtee. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja jatkat muurahaiskävelyä 20 askelta.
Eli menet alas punnerusasentoon ja siellä töpöttelet eteenpäin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.